Turn on your radio and choose a frequency. We are on air all over the world to be. In your head, in your ear, just to clear your mind. Leave it all behind. This is Radio Hardcore, ready to dance. Radio Hardcore on Party Frequency. This is Radio Hardcore, rocking the floor. Radio Hardcore, do you want more? This is Radio Hardcore, ready to dance. Radio Hardcore on Party Frequency. This is Radio Hardcore, rocking the floor. Radio Hardcore, do you want more? Na na na, na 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 na, hey, on the radio. Na na na, na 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 na, so turn on your radio. Mitä? Muistan vain, että hyppäsin jyrkänteeltä Tamaran mukana. Ei näy ketään muita. Tamara ilmeisesti puhdisti mun haavan ja otti hatkat. Ois pitänyt arvata! Se oli mulle velka, idiootti! Ei ois pitänyt jäädä auttamaan sitä. Autoin sitä nyt ihan turhan. Seuraavan kerran kun tapaan sen, niin sano suoraan sanat päin naamaa! Mit? Joko se nukkuu? On tajuton tai sit se on kuollut. Tamara? Nukutko sä? Ootko sä tajuton? Tuskin sä nyt kuollutkaan oot. Huhu! Ei ole hauskaa, herännyt! Jos sä et nyt herännyt! Nyt se turpas tukkoon, on elossa, yritin vaan levähtää! No, olisit vastannut. Hohoja. Tämä, tulemme. Nyt en minä tuota käskenyt tuomaan. Se likka pääsi karkuun. Tuo esti meitä nappaamasta sitä likkaa. Saitteko edes mitään tietoja siitä likasta? Nimi on Tamara ja mukana liikkuu joku Agile-niminen heppu. Selvä, tappakaa tuo. Hetkinen nyt, sanot meille ihan aluksi, että emme tapa naaraita. Kava ja Jeffrey, ajat muuttuvat. Te teette mitä sanoo. Ei armoa kenellekään, tappakaa kaikki jotka vastustavat minua. Molly, tule tänne! Miesipä? Mikä sinun siskosi nimi on? Pikkusiskoni nimi on Tamara. Hyvä. Zipper, miksi? Tunnen äitini tuskan. Se olit sinä! Sinä tapoit äitini! Nytkö vasta tajusit? Miksi tapoit hänet? Mitä oikein haluat meistä? En halua sinusta tai äidistäsi enää mitään. Kavaa Jeffrey, viekää Molly tuu hukullinen likka vankilaluolaan, peittäkää suuaukko sillä isolla kielellä. Entä tyttärsiesi, viemmekö hänetkin sinne? Älkää, Essi ja minun luokseni. Kun olette vieneet heidät, älkää antako ruokaa tai juomaa. Selvä. Minä hänen kuule luovuta niin helposti. Mit? Jatkuu.